Mä oon Kaari Martin. Mä oon tanssija, koreografi, pedagogi. Mulla on itse asiassa sellainen tausta itsellä, että musta piti tulla klassinen konserttipianisti alun perin. Mä aloin soittaa joskus 4-vuotiaana. Ja sit mä vaihdoin siinä välissä semmoiseen pahamaineeseen punkluolaan. Mä rupesin treenaa siellä teatteriin. Eli tavallaan mulle tehdä tää Sibeliuksen viulukonsertto on paluu sinne ihan niin kuin lapsuuden juurille sen klassisen musiikin pariin. No nyt täällä Oulun musiikkijuhlilla tätä on tekemässä siis Oulun Sinfonietta Jaakko Kuusiston johdolla. Mä en ole ennen Jaakon kanssa tehnyt töitä, tää on tosi mielenkiintoista tavata hänet. Ja sitten solistina on Pekka Kuusisto, joka tietenkin on tää niin kuin Suomen huippuviulisteista tää nimenomaan tää Sibelius-spesialisti. Ja sitten meitä on tanssijoina siis minä ja sitten Auri Ahola. Flamenco-musiikki niinku tyyliltään ja hengeltään ja semmoiselta niinku poljennoltaan ja aika monessa suhteessa on aika kaukana klassisesta musiikista. Et se on vaatinut niinku melkoista miettimistä, mikä niinku siihen toimii. Taiteilijoilla musta tuntuu, että on harvemmin harrastuksia, koska ne ei ole niinku, elämä täyttyy siitä. Se on niinku toisenlainen suhtautuminen työhön kuin ehkä jossain toisessa ammatissa. Et mä luulen, en mä tiedä, siis tavallaan se on ihan sama, että oot sä kirurgi vai muurari vai tanssija, se on samanlaista talonrakennusta kuitenkin, joka tapauksessa samanlaista puurtamista, mutta tietysti taiteilijalla vähän niin kuin tuppaa menemään kyllä se vapaa-aika siihen oman navan ympärillä pyörimiseen, että ehkä kirurgi se pyörii jonkun toisen navan ympärillä. Multa aina kysytään intohimosta, niin mä sanon, että taiteilijat on pakkomielteisiä, että se vaan kuulostaa paremmalta, että me ollaan intohimoisia. Sen mä oon kanssa oppinut tämän jo sellainen kohtalaisen keski-ikäisen pitkän uran aikana, että esityksen kokeminen ja sinne tuleminen ja kaikki se, niin sekin on niin monesta tekijästä kiinni, että jos on niin katsella huono päivä tai hyvä päivä tai miten se lähtee lentoon niin sanotusti. Että oikeastaan ne on mun niin järkevimmät tervetuliaissanat esitykseen.